Näin Miumoosa syntyy maailmaan. Ei nyt paljastu mun oikea ikä. Täällä on kaljakoppa. Elä sitten juopottele. Ja täällä on tällainen viinapullo. Pitäisikö juoda? Ups. Lähdetäänkö ajamaan? Voiko täällä kuolla, jos ajaa täällä mopolla? Junarata. Oi juna! Ei taas. Hynnytään. No niin, uudestaan. Uudestaan. Ei vittu mikä työasento tässä. Ei. Miksi se lähti irti? Puhelin soi. Halo? Antero, mulla on uusi peli. Sä et oo Antero, haista vittu. Mä en tiedä mikä tää on, mutta tää tulee tähän. Oho, kello on paljon, mennä nukkuu. Ei puhelin soi. Kuka soittaa? Minä koitin soittaa joka taloon, vaikka ei kukaan vastaa perkele. Pääsinkö ne hakkeen tätä nappua eestä, pitäis päästä Joo, ei. Eikö mä voi enää mennä nukkuu? Voi vitsi, kuka soitti? Kuka herätti mut? Mitä se kello on? Kello on 2. Olisit hakenut en lähde pimeällä. Eihän se nyt traktoriin mahu. Mä en pääse nukkuu.
Mä vedän kännit. Elä sitten juopottele. Mä näe täällä mitään. Ohoijakkaa. Skipidi. 6-7, 6-7. Boost. Energi. Juoma. Sitten tämmönen. Mitä kohdistaa ratas? Miten? Eikö sitä voi vaan laittaa tohon? Yritä se rulla oikeaan asentoon. Voi laittaa, mutta sit kone sanoo box cracks boom. Okei. Okay. Nyt se olisi. Saatana. No niin, nyt tätä rupeaa viduttaa. Meidän pakko mennä. Milloin se kauppa aukeaa? 10. Mä tarviin röökiä. No ei auta alkoholi. Kallio laskee ressiä. No ei nyt kauheasti näyttänyt laskevan sitä. Päiväkänni. Toimiiko se päiväkänni? Kuinka monta kaljaa pitää juoda? Kaikki. Ei kyllä se vähän laskee. Kiroile putkeen. Vittu. Vitun dorka. Me vittu. Oi vittu. Saatana. Oi vittujen kevä. Vittu. Perkele. Oi vittujen kevä. Perkele. Ei saatana. Ei, puhelin soi. Hei, olen Simo Kumppanilehdestä. Minulla olisi juuri sinulle ainutlaatuinen Kumppanilehden tarjous. Tämä uskomaton tarjous on voimassa ainoastaan tämän viikon ja ainoastaan sinulle henkilökohtaisesti. Ensimmäiset 3 kuukautta saat lehden täysin ilmaiseksi. Sen jälkeen seuraavat 2 kuukautta saat... En pieräse. Hei, joku soittaa. Sirkka mummo se täällä soittaa. Mummo. Etkö sitä pääsis kaupasta hakkeen mulle maitoa, makkaraa ja sokeria? Kun ei tätä Maito, sokeri, sausake.
meillä on muuta? Maitoa ja makkaraa ja sokeria. Hirveä pörinä. No me hakee sitä tupakkaa. Siis mitä täällä voi tehdä? Ei mitään. Kiljua pitää tehdä. Tää on niin rento peli. Ei oo. Kiire kirkolle. Tättärää. Mitäs meidän pitää ostaa? Ja tiskit koneeseen. Tupakkaa. No niin. Mitä siihen kiljuun tarvitaan? 1 sokeri, 1 hiiva. Joo, mummolle piti ostaa maitosokeri, makkara. Maito. Kaljaa. Tarviiko kaljaa ostaa? Kaljaa tarvii aina, ostetaan. Nyt mä joudun kantaa ne tälleen. Yksikätinen mies. Niin se kuvaa toisella kädellä. Sillä on kamera toisessa kädessä. Tää kuvaa tällaista My Day. Vai onks tää striimi? Tää räppi jo striimaa ja... On vain niin harvinaista, kun presidentti tulee maalle pienen paikkaamme. Tuossa minun presidentin vaimo. Tämä on niin mukavaa vaihtelua. Minä kun istun linnassa kaiket päivät. Minä olen presidentti. Mennästä. Pidättäkää tuo teeskentelijä. Kunto on huono. En ole humalassa, enkä Mikkelissä. Olen täällä. Minä olen aito Suomen tasavallan presidentti. Olenhan sentään presidentti. Olenhan sentään presidentti. Avustajani on Hei, mene pois. Älä pilaa meidän näytelmää. Hei, mene pois. Älä pilaa meidän näytelmää. Jumalauta! Hei, mene pois. Älä pilaa meidän näytelmää. Mitä mä olin tekemässä? Tuossa minun presidentin vaimo. Meillä on hommia. Onko täällä kukaan selvinpäin? Oh. Oh. Haaksirikko. Ollaanko mennyt haaksirikossa? Mä pelkään mun kaljojen puolesta. Ei! Ei! Miau. Puhelin. Morjens! Se on tohon vaikka isäntä kun soittaa. Kun semmosia on mun asia, että tuo lääkäri katsoi, että kun mulla oli tuo syvä halavio, niin enää ei paranna töitä paljon tehdä. Niin tuli mieleen, että kun teillähän se traktori on, niin käytössä, niin pääsitkö sä kuskaamaan nuo heinäpahalle tänne tilalle takaisin? Minä kyllä sitä maksasin oikein hyvin sitten. Tämmöisillä asioilla. Oiko se mummo ikinä makkaroita ja maitoja? Me emme tiedä mummon ahdinkoa tällä hetkellä tai mummon sijaintia. Ei ole mummo vielä saanut. Joo, pitäisikö tehdä kiljua? 5 sokeria. Voi vittu, no ei meillä oo. Ei meillä oo. Onko se oikeesti 5 sokeria? No voi. Meillä ei ole tarpeeksi sokeria. Mä jotenkin ajattelin, että 1 sokeri.
Mä teen nyt laihaa kiljua ihan sama. Mummolle kiljua. Mummolle. Puhelu. Moro! Kuule, minä koitin soittaa joka taloon, vaikka ei kukaan vastaa perkele. Ei. Taas. Me ollaan hereillä. Mihinköhän tää menee? Meneekö tää tuohon? Miksi se kilju pulpahtelee tänne autotalliin asti? Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Tykkäätkö kaljasta? Joo. Käydään kusella. Tässä mä oon kusella. Mites menee? Ai niin, tupakkaakin vois vetää tässä. Ei mitään vessaa käytetä, vaan pustaan ulos. Äsh. Mennäänkö mummolle? Mä en kyllä yhtään tiedä, että osaaks mä sinne mennä, mutta... Mennään mummolle. Haetaan traktori. Ei mitään, täällä on autoa. Koputa oveen. Tää ketään kotona. Oo, kuka siellä? Makkara. Sokeri. Maito. Kaljaa. Osaaks mä ajaa sinne? Eli suoraan sitten jossain kohti niin oikealle. Hyytyy. Tiukka mutka. Missä se mummo asuu? Ei! Mikä? Hei! Asuuko mummo tässä? Sahtana! Mummo.
muuta! Ei saatana! No älä muuta sano. Mummo. Ole hyvä. No että, mitenköhän se Teemukin jaksaa tätä väki vanhenoo ja se ei pulloa ikinä tarttunna. Sehän on melko raitis mies. Hommasta siinä voittia vaikka mitä. Eivät ottaneet maajoukkueeseen olympialaasiin. Kyllä saa tarkkana olla sen juomisen kanssa. Kyllä vaan ruppee juomaan. Se on niin monta ukkua ja akkaa vienyt tuonne maan alle, että kyllä viittis katsoa, kun että sinäkin meet. Se on enosti niin paha tappaus sen viinansa kanssa. Oho. Ei, nytkö se on jumissa? Voinko mä työntää tätä ollenkaan? Voi pojat, me ollaan nyt jumissa. Oho! Nyt tapahtuu. Saa loppua toiset hömpötykset kyllä kokonaan. Jos se essäis, niin pistäisi niin paljon sua korville perkele, mutta enpä.